kerrataan tämä koko meidän langattoman sensorin mystinen salaisuus. Eli kodissa pitää olla sisäinen langaton verkko, jonka jälkeen me haetaan sitten tämä appsi. Eli tämä appsi on niin sanottu Smart Life. Appsi tänne puhelimeen asennettu, jonka jälkeen vasemmasta yläkulmasta painetaan kohta plussaa ja me paritetaan tämä termostaatti, jossa on lämpö- ja kosteus, älykäs ohjaus. Painetaan plussan kuvaa ja aletaan asentamaan. Painan täältä puhelimesta oikeasta yläkulmasta plussaa. Eli me lisätään add device. Ja samalla oppisesti minä painan. Batterit on alhaisessa virrassa. Ja sitten myöskin alhainen kosteus ja sitten alhainen lämpötila. Sensori asennettuna ja viedään se Jorman autotalliin. Ja tosiaan siinä on se lämpötila, kosteus ja lämpötilan säätö. Kun tämä kosteus ja lämpötila muuttuu raja-arvoasetuksen alitse, niin tämä ilmoittaa älypistorasille, että pitää alkaa lämmittämään ja poistaa kosteita ilmaa. Normaali tämmöinen älykäs pistorasi, joka mittaa myöskin kulutuksia ja toimii tämän kyseisen kosteus- ja lämpötilasensorin kanssa keskenään. Ja tämähän on siinä mielessä mielenkiintoinen laite, että tähän saa ajaa noin 4000 wattia. Tämä on aika iso, tämä on 20 ampeeritunnin tämmöinen älypistorasi. Ja mikä tekee tästä aivan ihana on se, että me voidaan myöskin reaaliaikaista tietoa, että mitä me kulutaan sähköä. Ja nyt kun mennään tonne uudestaan takaisin tänne Smart Lifeen Jorman kanssa, me mennään sinne päävalikkoon, niin nyt me huomataan, että alkaa lämpötilat on tippunut. Sen jälkeen, kun on kirjauduttu, tehty kaikki lähtötiedot ja ennen kaikkea se, että me ollaan samassa verkossa, missä ollaan tässä kotosalla. Ja nyt 25 sekuntia, niin nyt Jormalla on sitten tämä hieno tämä pistorasia ja nyt se on asennossa. Tämä on aivan loistava. Ja nyt me viedään tämä pistorasia tähän saman verkossa autotallin seinään, joka alkaa sitten keskenään keskustelemaan tämän kanssa lämpötilojen suhteen. Ja tosiaan tämä on niin hieno, että tämä pystyy mittaamaan koko aika, kuinka paljon ostetaan verkosta sähköä.